Moro, mä oon Evert, mä oon tämän podon juontaja ja tää on uudistunut poikasta. Tänään jutellaan poikien ulkoaikapaineesta. Tervetuloa messiin. Jees, loistavaa keskiviikkoa ja tervetuloa myös meidän upeat vieraat. Meillä on Riiset, pojat ja kehot hankkeella täällä, Hanna-Kaisa ja Tommi. Haluatteko vähän kertoa, ketä te oikein ootte ja mikä on Riiset-hanke? No, mä voin aloittaa tällä hankepuheella. Olen siis Hanna-Kaisa Jussila, työskentelen tuolla A-klinikkasäätiöllä ja me ollaan nyt sitten tämmöisellä yhteishankkeella lähdetty nostaa puheeksi poikien ulkonäköpaineita ja koitetaan niitä vähän siis tuoda ihan sitä keskustelua esiin ja sitten niin kuin poikien kehonkuvahaasteita. Et meillä on tässä hankkeessa A-klinikkasäätiön lisäksi mukana toi Helsingin poikien talo, mistä Tommi tulee, ja Syömishäiriöliitto, koska nuo syömishäiriötkin liittyy tähän teemaan. Tässä nyt sitten yhdessä pari vuotta puuhaillaan ja toivottavasti saadaan vähän kehorauhaa pojille. Joo, ja mä oon Tommi-Petteri Pesonen ja tuun tuosta just poikien talosta ja siellä teen sitten, silloin kun en tee tässä Riisetissä töitä, niin sitten teen seksuaaliväkivaltatyötä ja seksuaaliterveystyössä myös mukaan. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Sen lisäksi meillä on täällä totta kai PP:ltä asiantuntija, vakikasvo Samuli. Tervetuloa Samuli myös. Kiitos paljon. Tosiaan, ideana olisi puhua poikien ulkonäköpaineista, koska mä ehkä vähän väitän, että ne on aihe, mistä ihan hirveästi puhuta, ja niistä on ehkä vähän vaikeampi myös puhua kuin sitten ehkä tyttöjen ulkonäköpaineista. Ja sen takia mä ehkä ekana haluaisin nyt lähteä miettimään sitä, että onko pojilla ulkonäköpaineita. Mitä mieltä te olette tästä? Ehdottomasti. En musta niinku ulkonäköpaineet on mitenkään niin kuin sukupuoleen sidottu asia. Kyllä mä näkisin, että niitä koetaan sukupuolista huolimatta, nuorena, vanhana, kaiken ikäisenä. Et ne on ikävä kyllä läsnä varmasti niin kuin kaikki elämässä jossain määrin. Näin mä ainakin uskaltaisin väittää. Joo, että varmaan se mikä on sukupuolittunutta on se, että voiko niistä puhua, saako niistä puhua, uskaltaako puhua. Että varmaan sitä nyt tässä koetetaan tällä keskustelulla ja tästä eteenpäin tuoda esiin. Voisiko ne olla jotain, mikä meitä itse asiassa yhdistää, mutta niistä tyttöjen kesken tai tyttöjen niin kuin muutenkin on helpompi ehkä ollut puhua. Niin, ja ehkä pojilla ja miehillä niin ylipäänsä semmoisesta niin kuin haavoittuvuudesta tai vaikeuksista tai paineista tai jostain ongelmista, niin että sitä ehkä puhetta ainakin niin kuin aikaisemmin, että sitä ei ole kannustettu siihen tai sitä ei ole sallittu ja kyllä se vieläkin niin kuin mun mielestä on, että pitää jotenkin yksin pärjätä ja sitten ei saa ehkä sitä jotenkin tunnustaa, että olisi jotain paineita. Niin, joo, kyllä mä ehkä itsekin jotenkin ehkä ton tunnistan, että on jotenkin pojalla ehkä semmoinen, että ei niin helposti saa tai halua niistä jotenkin jutuista puhua ehkä kavereiden kanssa, kuin mitä sitten taas ehkä tytöllä, että toi kyllä ehkä varmasti näkyy ja vaikuttaa. Niin sit mä ehkä kans mietin, että usein ehkä tällaiset ulkonäköön liittyvät jutut ja niistä jotenkin murehtiminen muutenkin mielletään ehkä vähän silleen feminiinisiksi jutuiksi tai jotenkin tyttöjen jutuiksi ja sit taas me ehkä usein ajatellaan, että ne feminiiniset jutut tai tyttöjen jutut ei kuulu niinku pojille tai on niitä poikien juttuja, niin ehkä tääkin voisi vaikuttaa. Mikä on musta ihan älytön juttu. Niin. Miksi? Niin. Ei siihen oikein mitään järjellistä syytä, että miksi näin on, mutta se varmaan niin kuin aika moni tunnistaa sen, just on, että se puhuminen on niin kuin vaikeampaa ja sitä, sillä ei ole jotenkin tilaa samalla tavalla. Et onko se duuni jäänyt jostain syystä tekemättä tavallaan sen osalta, että sitä tilaa sillekin puheelle olisi. Ylipäätään ehkä sille oman niin kuin haavoittuvuuden ja epävarmuuden niin kuin tunnistamiselle. Että niin kuin aika moni varmaan jotenkin miettii sitä, että jos nyt tässä tuon esiin, että minullakin on vähän tämmöistä ja olemme vähän miettineet, että no, onko tämä tukka nyt hyvä ja näin, niin tulee heti sanoa, että näillä nyt on mikään nössö, että anna mennä vaan. Ja sitten kuitenkin ne on asioita, mitä ihan jokainen varmasti niin kuin miettii. Se on eri asia sanotaan kuin niitä ääneen, just niin kuin sanoit. Ja siis sen lisäksi, tai siis käsittääkseni tutkimuksetkin tukee sitä, että ihan jo se, että miehen ei saisi olla kiinnostunut ulkonäöstä niin kuin välttämättä lähtökohtaisesti. Tai toki nykyään on ihana nähdä sitä, että on jotenkin ehkä hieman vapautunut miehilläkin pukeutuminen, että kaikki ei tarvitse samaa uniformua vetää, mutta se, että jos sitä niin kuin tuolta ei saisi niinku edes olla kiinnostunut, eikä tyyliä saa tukkaa ehkä saa laittaa, mutta muuten se on niinku taas jotain liian naismaista. Niin sitten varmaan on myös vaikea
myöntää, että jos sen lisäksi et ole kiinnostunut tästä, niin se tuottaa sulle jonkinnäköisiä haasteita tai paineita tai pahaa mieltä. Tai pitää olla jonkun tietyn näköinen tai näyttää joltain tietyltä. Niin tota. Et mä ajattelin, että se aika ehkä näkyy niin kuin pojilla ja miehillä niin kuin myös että just että sillä niin kuin epäonnistumisista tai jos tulee ero parisuhteessa tai seurustelussa, niin sen herättämät tunteet, niin niistä ehkä ei sillä niin kuin jotenkin ei kannusteta puhumaan siitä tai sitten helposti lähdetään ratkaisemaan, että jos joku on surullinen siitä, että on tullut ero, niin ehkä me miehinä niin kuin lähdetään nopeasti ratkaisemaan sitä, että ei kun nyt hoidetaan sulle uusi kumppani ja lähdetään tuonne etsimään. Kyllä se niin kuin, että piristy. Että me ei niin kuin jotenkin ehkä, että mä ajattelin, että tämä on tämmöinen isompi haaste, että me ei jotenkin niin kuin ehkä... Niin, että mitä tunteita sallitaan niin. Miehelle. Niin. Niin. Kyllä me ehkä ollaan jotenkin totuttu ajattelemaan, että miehen pitää jotenkin olla kauhean raavas ja rohkea ja jotenkin ei näyttää niitä tunteita tai heikkouksia tai jotenkin sellaista, niin ehkä tämä kaikki liittyy just siihen. Niin onko se jotenkin se omasta ulkonäöllisestä huolehtimista se kauhean toiminnallista, että mä menen tänne salille sitten ja pumppaan, että halutaan jotenkin niin kauhean konkreettinen ja se, että mä nyt tekisin jotain, ehostaisin jotenkin mun ulkonäköä jollain muulla tavalla pukeutumisella tai jollain tuotteilla, mitä näitä nyt on. Että se, että se vähän semmoinen yleinen vitsi on, että niin miehet pesee hampaat ja pesee tuka ja naama samalla moottoriöljyllä. Ja sitten kun katsoo, että mitä kaikkia kauneudenhoitotuotteita vaikka on olemassa, että siellä on niin kuin joka ripselle eri väriä, eri suti, niin onhan se, niin kuin, että siinä on niin, niin ääripäässä jotenkin ollaan siinä ajatuksessa. Että... Ja sitten kun miehelle halutaan myydä niitä niin. Jotain kauneudenhoitotuotteita, niin ne pitää, niin kuin sen purkin pitää näyttää, että yli moottoriöljypulki, tai se on tumma sininen tai musta tai hopea. Että se ei varmasti, vaikka se olisi ihan sama niin kuin purkin sisältö, mutta se haisee miehekkäältä ja... Mä oon joskus törmännyt niin kuin miesten hammastahnaa, että mikä tässä nyt on se niin kuin miehinen elementti, että onko se tämä jotenkin tämä johonkin tämmöiseen karbonkoteloon, tämmöinen joku ohjuksen muotoinen fallistinen niin kuin pumppu tässä, että mikä tämä niin kuin on tämä homman nimi, niin siis aivan siis täysin naurettavaa. On. Niin, on jotenkin aika jännää ja mun mielestä jotenkin outoa, että Et pitää jotenkin ajatella, että meillä on tuollaisia miesten juttuja ja naisten juttuja ja jotenkin, mun mielestä toi jotenkin tuntuu vähän vanha-aikaiselta tai epämukavalta. Ja sitten mä ehkä mietin sitä, että miksi miehet ja naiset on mukaan niin erilaisia, että ei voi jotenkin käyttää samoja tuotteita tai ei, miksi miehillä jotenkin pitää tehdä näin tällaisia jotenkin tälleen brändättyjä tuotteita. Et mä en usko, että se johtuu jotenkin siitä, että niin kuin miesten jotenkin luontaisesta halusta haista miehekkäälle, vaan jotenkin ehkä sitten semmoisista opituista malleista, että miltä miehen pitää näyttää tai millaisia tuotteita sen pitää käyttää. Mä ajattelin, että onhan se niin kuin aika yleistä se semmoinen, että, niin kuin, että miten miehen arvoa niin kuin voi alentaa, niin on jotenkin semmoinen, että korostaa tai syyttää häntä niin kuin feminiinisyydestä tai niin kuin naismaisuudesta tai akkamaisuudesta tai noin, että mä ajattelin, että se voi olla se semmoinen, että se on vielä kumminkin semmoinen niin kuin lyömäase, että jos on feminiininen mies, niin se on jotenkin epäilyttävä tai että se ei ole riittävän, että se on vähemmän mies. Mä ajattelin, että se ehkä tämä voi niin kuin liittyä siihen, että pitää olla semmoinen niin kuin riittävän niin kuin miehekäs hammastahna tai joku voide, että se tota, ei uhkaa sitä. Onko teillä mitään teoriaa, mistä tuommoinen voi niin kummuta? Että miksi niin kuin, se on edelleen lyömäase? Ja niin kuin ylipäätään tämä on niin hyvin kankea ja vanha-aikaisen kuulun tämä jako feminiinisiin ja niin kuin maskuliinisiin piirteet. Ja niin kuin ne olisi jotenkin toisistaan täysin irrallisia olevia asioita. Ja sitten sä oot jotenkin vähän jommalla kummalla puolella, niin musta se tuntuu niin... Mutta kertooko se siitä epätasa-arvosta, mikä vielä niin kuin on ja mikä niin kuin näkyy ehkä silleen niin kuin transsukupuolisten ihmisten osalla, että sitten, että jos sinä olet transmaskuliini, että sä oot niin kuin syntymässä nimetty tytöksi, sitten sä huomaatkin, että sä oot poika ja sitten korjaat sukupuolta, niin sun arvo niin kuin nousee. Ja sun semmoinen niin kuin sosiaalinen status nousee, sä saat enemmän puheaikaa, sua kuunnellaan paremmin. Ja sitten taas päinvastoin, että jos sä oot
transfeminiini, niin sitten se tota jotenkin... Se on aika silmät avaavaa näille, jotka niin. Niin. Pääset mä... elämään niin kuin molemmissa. Niin mä siis väittäisin siis nykyisellä niin kuin tietämykselläni, että, tota, että se on, että mä veikkaisin, että se epätasa-arvo on siinä. Niin kuin. Mm. Että jos me oltaisiin kaikki niin kuin tasavertaisia, tasa-arvoisia, niin tota, silloin sillä ei olisi niin kuin merkitystä. Mm. Onkin vähän sääli, että sitten se, no jotenkin tämä koko ulkonäköpaineskene, mikä on jotenkin ollut aiemmin nyt jotenkin enempi tyttöjen ja naisten ongelmana, ja sitä ehkä ymmärretäänkin, mistä se tulee ja miksi se on, että nyt kun se valuu tuonne niin kuin pojille ja miehillekin, vaikka jonkun somen myötä tai koko tämän niin kuin visualisoitumisen myötä, että me nähdään koko ajan noita kuvia, että sitten se on se asia tässä, mikä tulee myös sitten tämän arvoistumisprosessin myötä, että myös nämä niin kuin ikävät puolet ehkä sitten tulee sinne vastaan. Jep. Voidaan tuohon someen vielä kohta palata vähän lisää, jutella näistä tutuista vähän lisää, mutta mä kans itse vähän ennen tätä jaksoa kysyn mun Instagramissa, että mitä mieltä mun kaverit ja seuraajat on siitä, että onko niillä ulkonäköpaineita tai että onko kaikilla ulkonäköpaineita, niin 89% vastauksista oli, että on ulkonäköpaineita ja mä sain reilu parisataa vastausta. Että se kyllä mun mielestä ainakin näyttää sen, että vaikka niistä ei ehkä puhuta niin paljon jotenkin keskenään, niin kyllä niitä silti selkeästi monilla on ja mun mielestä se on ehkä ihan jopa jotenkin kiva huomata, että vaikka niistä ei sit puhuta, niin sit kyllä ehkä niitä monilla on, että ei jotenkin yksi niiden fiilisten kanssa, mikä ehkä mun mielestä usein saattaa jotenkin tulla semmoinen, että kun niistä ei puhuta, niin sitten, että onko me nyt ainoana tämmöinen olo ja että onko nämä niinku ihan sallittuja tunteita. Mitähän ne nykyään on? Onko sulla, Eivert, käsitystä siitä, minkälaisia ne paineet ja mistä niitä koetaan tänä päivänä? No, vähän, mun mielestä itse asiassa varmaan aika niin kuin, riippuu ihmisestä tosi paljon, mutta sellaisia ehkä yleisiä, mitä me ehkä mielletään just tosi maskuliinisiksi ominaisuudiksi ja sitten ehkä sen takia sellaisiksi, miltä me halutaan, että miehet näyttää, niin usein liittyy ehkä se, että pitää olla pitkä, pitää olla lihaksikas, tuuheat hiukset, tosi tämmöinen tota, hyvä jawline, eli tämä leukaluu ja jotenkin ehkä tällaisia juttuja. Ne on ehkä sellaisia, mitä me usein ajatellaan, että tuolta jotenkin mahdollisimman hyvännäköiset miehet näyttää ja että tuolta meidän kaikkeen pitäisi näyttää. Supersankariluk. Niin. Mm. Sieltäkö se tulee? Ainakin, että on katsottu, että miten paljon niin kuin, noi supersankari näyttelijät tai koko siis tämä niin kuin, joku Batmanin hahmo, miten paljon lihaksikkaampi se on nyt kuin vaikka 40-50 vuotta sitten. Tämä on ihan järkyttävä se muutos. Että se on semmoinen niin kuin steroidiversio, samaten kuin noi jotkut niin kuin action-nukeetkin. Nekin on siis ihan todistettavasti muuttunut. Mm. Että se, mitä niin kuin, vaikka minäkin olen katsonut lapsena, niin se on jo kasvanut se kaveri siitä. Mm. Niin. No, mutta onko nämä jotenkin sellaisia realistisia tavoitteita, realistisia mielikuvia? Kun jotenkin mä mietin, että eihän nyt niinku, eihän kukaan oikeasti näytä tuolta. Tai että joo, että se on siellä leffoissa, ja niinku, mutta se on ehkä 1% miehistä, jotka näyttää tuolta. Niin pitäisikö meidän kaikkeen sitten jotenkin koittaa näyttää siltä? Tai onko se jotenkin realistista edes tavoitella tuollaista? Musta se kysymys on vähän niin kuin, että miksi? Että niinku, jos sä olet fitness-lava-urheilija, niin mä ymmärrän, että siinä jotenkin viitekehyksessä sillä on joku merkitys ja arvo. Se on tavallaan asia, missä kilpaillaan siinä lajissa, mutta niin kuin muissa konteksteissa, niin ei se tee susta yhtään parempaa bussikuskia, jos sä oot kauhean podattu, tai musta parempaa asiantuntijaa, että mulla on isommat reisiläkset. Että ei niin kuin, niillä on mitään funktioita monessakaan, niin kuin mitään merkitystä monessakaan asiassa. Että sehän on vaan tämmöinen niin kuin visuaalinen juttu. Ja siitä siinä helposti tullaan siihen, että kun se ei ihan niin kuin aikuisten oikeasti ole mahdollista näyttää siltä, että nekin hahmot siellä, siinä on kuvien kuvan käsittelyä ja filttereitä ja ehkä juuri vaikka niitä steroideja käytetty. Että A ei ole mahdollista ja B, että jos niin kuin lähtee tavoittelemaan jotain tuommoista, niin se ei vaan niin kuin tee kenestäkään onnellisempaa, vaan päinvastoin, että päätyy semmoiseen tyytymättömyyden kehää, että jotenkin ehkä jos haluaisi, että olisiko mahdollista niin kuin laajentaa sitä kehokuvastoa, että jotenkin hyväksyä sen, että no, hyväksyä itsensä niin kuin semmoisena kuin on. Mutta okei, aika iso vaatimus, mutta hyvä tavoite. Kyllä. Ja musta olisi niin kuin hyvä sille, että jos voisi pysähtyä, että miten se mun elämä muuttuu, että jos mä oon niin kuin isompi, jos mulla on niin kuin isommat lihakset tai sitten jos on kyse siitä pituudesta, että mä kasvan niin kuin tietyn pituiseksi, siihen hyvin paljon vaikuttaa ne perintötekijät ja sellaiset. Ja siihen mä en pysty niin kuin itse
niin kuin vaikuttaa niin kuin juuri mitään siihen, että miten mä kasvan, niin kuin kuinka pitkäksi mä kasvan. Niin että jos sais kiinni siitä, että no, jos mä muokkaan sen ulkonäköni jonkun tietyn näköiseksi, niin miten se mun elämä olisi parempaa. Mm. Että onko kyse siitä, että mä sitten yritän sillä ulkoisella jutulla paikata jotain muuta. Että siellä niin kuin itsetunnossa itsensä hyväksymisessä on joku juttu, jota mä yritän korjata sillä, tai että mä pääsen paremmin mukaan porukkaan, tai sitten mä saan niin kuin ihailua tai muuta. Niin ehkä sen, jos tavoittaisi, niin sitten voisi huomata, että hetkinen, että se ei ole se ehkä paras tie sen saavuttamiseen, vaan se itsensä hyväksyminen semmoisena kuin on. Mä ajattelin, että sitä kohti olisi hyvä mennä. Mutta se ei tapahdu silleen hetkessä. Täytyyhän sillä niinku joku niinku funktio olla, että miksi sitä tavoitellaan. Että niinku harva kuitenkaan, tai niinku varmasti on innokkaita kuntosalilla ja kävijöitä ja urheilijoita, mutta se, että päätyy siihen supersankariluukkiin, niin se on kyllä niinku aikamoisen työn takana jo usein silloinkin saavuttamattomissa. Että siitä nyt niin kovasti nautti, että sen takia mä vaan niinku tykkään olla 3 kertaa päivässä tällä kuntosalilla. Niin se on aika harva porukka ensinnäkään, kellä on siihen aikaa ja kellä on siihen intoa. Että joku, että onko se sitten, liittyykö se siihen just mitä Tommi sanoi, että sillä saa ehkä jonkun aseman tai ihailua tai ajatellaan, että ehkä mä oon sitten kiinnostavampi jonkun potentiaalisen ihastuksen tai muun silmissä, kun mulla on nyt 5 senttiä isommat. Kyllä mä niinku ajattelen silleen, että me ollaan sillä tavalla niin kuin laiskoja, että me ei tehdä mitään ilman, että siinä on niin kuin joku semmoinen, niin kuin, että me tavoitellaan sillä. Että me niin kuin yritetään jotain saavuttaa tai sitten me yritetään suojata itseään joltain pettymykseltä tai välttää jotakin. Mutta se, että me vaan nyt niin kuin muuten vaan tehtäisiin jotain, niin ei tunnu äkkiseltään mieleen, että mitä voisi olla semmoinen. Onhan nyt sitten, kun ajan niin kuin miettii sitä, että jos vaan se niin kuin reppukuvasto, mitä me nähdään, jos se on se, että se menestyjä on sen näköinen, että me nähdään vaan niin kuin sitä tietyn näköistä, että sitten jos sulla on joku vaikka leffa, että siinä joku on niin kuin vähemmän menestynyt, se ehkä ilmaistaan sen ulkonäöllä, että se ei ole sitten se niin kuin six-pack-hahmo, vaan että siinä yhdistetään niin kuin asioita toisiinsa, mitkä ei liity toiseen, niin kuin sanoisi se asiantuntemus, ja sitten se ulkonäkö, että ei nää niin kuin, mutta jos ne liitetään meidän niin kuin kaikessa tuossa mediassa tai elokuvissa ja muussa yhteen, niin se nyt alkaa vähitellen vaikuttaa siihen, miten niin ajattelee, että millainen pitää olla. Minusta se oli hauska, kun yhteenväli oli niin tämmöiset menestyksenekkäät yritysjohtajat juoksi kaikki maratonia tai triathlonia. Mä väitän, että niistä suuri osa oli, että tämä on ihan paskaa, että miksi mä oon täällä lenkillä ja mä väsyttää ja ahistaa ja ärsyttää. Mutta se on just toi, että kuuluaksesi johonkin porukkaan tai et se on nyt se, mitä sun tämmöisellä menestyksekkäänä yritysjohtajana täytyy tehdä. Vaikka se on todennäköisesti aika hanurista. Maratonin juokseminen on aikamoista kärsimystä. Mutta et silleen, että löytäisi sen oman jutun, kyllä, mikä se on, mikä tuottaa silleen, niin kuin palauttaa ja tuottaa semmoista mielihyvää. Niin. Usein varmaan tähän jotenkin tähän treenaamiseenkin ja tämmöiseen ulkonäön jotenkin muokkaamiseen liittyy se, että me halutaan jotenkin joko tehdä joku vaikutus tai halutaan jotenkin viestiä jotain silmien ulkonäöllä tai hakea jotain, niin kuin, että kuuluu paremmin joukkoon tai muuta, mitä me tässä just ollaan puhuttu. Ja sitten mietit, että ehkä nuorilla se saattaa usein jollalla liittyä vaikka seurustelukumppanin hakemiseen tai jotenkin tällaisiin juttuihin. Mitä ajatuksia teillä on siitä? No joo, varmasti. En osaa sanoa nyt tilastollisesti, mutta niin kuin tälleen, vaikka mitä me tuolla poikien puhelimessa kuullaan, niin kyllä se niin kuin tosi paljon siihen liittyy. Ja ajatellaan, että se, että mä oon jonkun mielestä kiinnostava tai haluttava tai ennen kaikkea jotenkin niin kuin seksikäs tai sellainen, niin se kytkeytyy tosi paljon siihen, että miltä mä näytän. Ja sitä on tietysti, jos semmoinen ajatus on, niin sitä on usein aika vaikea oikaista. Et sitä katsoa usein, että kun mä ajattelen, että sillä on merkitystä tai mä oon oppinut, että sillä on merkitystä, niin ei osaa edes ajatella, että jonkun muun mielestä sillä ei välttämättä olisi niin paljon merkitystä, vaan se ehkä se kytkeytyy siihen epävarmuuteen, ja kun siitä asiasta on epävarma, niin näkee niitä semmoisia asioita ympäristössä, jotka vahvistaa vaan sitä mun pelkoa siitä, että,
että jos mulla ei ole se rasvaprosentti jotain, tai jos mä en näytä joltain tietyltä, niin mulla ei ole mitään chanssia saada sitä kumppania. Vaikka ehkä se oikea syy saattaa olla, että mä en ole koskaan edes jutellut sille, tai mä en ole uskaltanut moikata sitä koulussa tai harrastuksessa. Jep. Niin, tai se, että ne omat sosiaaliset kuviot tai se sosiaalinen piiri on niin pieni, kyllä, että sen niin kuin oivaltaminen, että mitä muuta semmoista niin kuin yhdistävää niin kuin voisi olla, tai että mitä tästä yhteisiä kiinnostuksen kohteita, mistä mä voin jutella sen niin kuin potentiaalin kumppanin kanssa, niin se olisi ehkä niin kuin parempi pääoma siinä, että olisi niitä harrastuksia ja jotain kiinnostuksen kohteita, niin mitä kautta mä voin törmätä ihmisiin ja semmoisiin samanhenkisiin ihmisiin. Mutta mä ajattelin, että kyllähän se tuossa, niin kun, että just että semmoinen, millainen se kuvasto, mitä me nähdään, että millaiset ihmiset on menestyneitä tai miltä ne näyttää jossain niin kun sarjoissa, että mitä siinä niin kun viestitään, että millaiset ihmiset löytää toisensa ja miltä pitää näyttää, niin mä ajattelin, että se on nuorena, niin sitähän etsii niitä vastauksia siitä, mitä mä näen niin kuin ympärillä ja tuolla niin kuin viihteessä. Niin Todellakin. Ja sitten ehkä jotenkin, että meillä ehkä on jotenkin tällainen yleinen käsitys siitä, että miltä jotenkin niin kuin seksikkäät miehet näyttää, ja siihen just paljon liittyy tämä lihaksikkuus ja nämä, mitä me ollaan äsken tässä puhuttu, että miltä jotenkin, mitä me ajatellaan. Mutta sitten ehkä mä mietin, että ehkä tässä pari niin kuin tämän puolison tai tällaisen seurustelukumppanin löytämisessä me ehkä usein saatetaan jopa unohtaa jotenkin, tai me ei välttämättä tiedetä, mitä just välttämättä se tyyppi, ketä me haluttaisiin jotenkin, kenen vuoksi me haluttaisiin näyttää hyvältä, että mistä se jotenkin tykkää tai muuta. Että me ehkä usein ajatellaan, että nämä on semmoisia, että kun meille on ehkä sanottu, että tältä näyttää hyvännäköiset miehet, niin sitten me ehkä ajatellaan, että no, että tolta munkin pitäisi näyttää, että mä oon hyvännäköinen, että me ehkä ei myös välttämättä muista kommunikoida sit sen tietyn tyypin kanssa, että mitä se, miltä niin kuin sen mielestä, mikä on sen mielestä hyvännäköistä. Koska ne ei kuitenkaan välttämättä ole kaikille ihan samat jutut. Ja kyllähän se nyt ehkä niin kuin voi loppua sitten se yhdessäolo aika lyhyen, että jos ei ole mitään muuta yhdistävää tekijää kuin se, että ollaan molemmat niin kuin hyvännäköisiä. Niin se, että kyllä se, niin kuin se persona ja siis tuossa niin kuin poikien talon niin kuin seksuaalikasvatuksissa on tullut se hyvin usein se silleen esille se, että millainen on se niin kuin ideaali seurustelukumppani. Niin sit vähän kun sit pinta on niin kuin rapsutettu, niin sit se, että se olisi mukava ja sen kanssa olisi kiva jutella, niin se tulee sieltä kyllä sen niin kuin semmoisten klisee-vastausten jälkeen niin kuin tulee siis tämä, että mitä me siltä niin kuin seurustelukumppanilta niin kuin oikeasti halutaan, niin varmaan semmoista, että meillä on jotain yhteistä ja jotain semmoista yhteistä tekemistä. Mitä... Sekin on ihan hauskaa, että sit, kun mitä sanoit tuosta, että on ne oletukset siitä, että ajatellaan, että kaikki, niin kuin meillä olisi kaikilla jotenkin se, oikeasti se sama ideaali ihminen, että vaikka meillä on aika erilaisia makuja, ihmiset tykkää tosi monenlaista, mutta silti me jotenkin tupataan ajatella, että se sopisi se tietty ihanne vartalo tai kasvo tai mikä ikinä olisi niin kaikille yhteinen. Kun sitäkin on katsottu, että esimerkiksi miehet olettaa niin kuin naisten yleisestikin pitävä jotenkin tosi paljon lihaksikkaammissa tai niin kuin isommista miehistä. Tai niin miehet vaatii itse itseltään asioita, mitä naiset eivät heiltä vaadi. Sen lisäksi, että on erilaisia makuja yksilöitä tässä niin kuin eroja sen välillä. Mutta sitten vielä oikein, niin kuin sanoit, että ei ehkä keskustella eikä mietitä asiaa. Tämä on vaan paljon oletuksia. Mä oon kanssa pohtinut paljon, että onko se niinku niitä, että syötetäänkö me miehet ja pojat sit niitä omia ajatuksia sinne tavallaan niiden potentiaalisten kumppaneiden suuhun. Mitä mä tuossa vähän niinku tavallaan yritin hakea, että et kääntyykö ne omat pelot tavallaan toisen sanoiksi, vaikkei ne oikeasti välttämättä ole niitä. Voihan ne toki olla niitäkin, mutta se, että jotenkin mua niinku surettaa tosi paljon, että se niinku typistyy tämä kaikki yhdessä oleminen siihen, miltä mä näytän. Ja sehän on niin kuin aivan äärimmäisen raaka ja radikaali yksinkertaistus siitä, mitä se kumppanin löytäminen on, tai mikä siinä, varsinkin siinä suhteessa niin kuin tuommoisena on niin kuin merkityksellistä. Et varmasti kaikilla on joku semmoinen ehkä ajatus, mistä itse viehättyy, mutta se, että se ei ole just mikään universaali supersankaritomppa. Joka niin kuin, sit on se, mikä niin kuin kaikki kaataa.
Ja voiko se olla niin, että jos se tota, että miten, että mitkä ne keinot tai väylät, että mistä mä löydän niitä seurustelukumppaneita, että jos se on joku appi, missä niin kun on se valokuva, mikä on se tota se minkä mä näen ekaksi ja mihin mun pitää reagoida, niin kuvittelen, että tämmöinen lisäisi sitä niin kun semmoista niin kun ulkonäkökeskeisyyttä ja semmoista visuaalisuuden niin kun tietyn visuaalisuuden tavoitteen. Sielläkin aletaan tuottaa sitä tietynlaista niin kuvasta, että se alkaa toistaa itseä. Mä oon tässä kehässä taas. Kyllä mä ehkä mietin, että just somen ja vaikka jonkun Tinder ja tällaisten niin kuin jälkeen, niin se ehkä niin kuin parisuhteen etsiminen on tosi ulkonäkökeskeistä. Ja se, koska se on ehkä usein se, jotenkin minkä pohjalta me tehdään se ensimmäinen päätös, niin kyllä se ehkä just korostuu. Mutta sitten, mitä tuossa äskenkin vähän puhuttiin jo siitä, että ehkä jätkät aiheuttaa itselleen vähän näitä paineita, niin voitaisiin lähteä vähän sukeltaan siihen, että mistä nämä paineet sitten oikein tulee. Et me nyt tässä puhuttiin, että näitä paineet varmaan on kaikilla, eri jutuissa niitä voi olla, mutta mistä ne sitten oikein tulee? Ja mä uskon, että sosiaalinen media on aika suuri tekijä tässä. Ja mä kanssa kysyin tätä taas mun Instassa mun tutuilta, niin mä sain taas 81% vastasi, että sosiaalinen media aiheuttaa ulkonäköpaineet. Eli en ollut ehkä ihan yksin ajatuksen kanssa. Mä ehkä ajattelen, että erityisesti TikTokilla, Instagramilla, tällaisilla on siihen tosi suuri merkitys. Siellä ehkä helposti unohtuu myös ajatus siitä, että mikä on editoituu, mikä on aitoa, onko siellä jotain filttereitä. Niin mun mielestä se kyllä aiheuttaa tosi paljon paineita. Kyllä mä luulen, että siinä on myös niin kuin jossain Instassa niin aika paljon semmoisia niin kuin kulttuurisia eroja, että se on niin kuin, että jos sä meet kattoo vaikka jotain yhdysvaltalaisten joidenkin tämmöisien suosittujen tyyppien someja versus vaikka suomalaisten, niin se on kuitenkin vielä mun mielestä aika iso ero. Se on aikamoista muovikorttimeininkiä on se jenkkikama kuitenkin vielä verrattuna suomalaisiin. Joskin se niin kuin rantautuu tänne, mutta ehkä se suodattuu vähän myös semmoisen suomalaisen niin kuin kulttuurin läpi jossain määrin, että ehkä ne on kaikkilla vähän erilaisia, mutta kyllä mä niinku tunnistan ton somen. Et niinku, on se aika hurjaa. Mä mietin sitäkin, että voiko se, että jos niinku nuorilla miehillä, pojilla, että jos ei ole jotenkin samalla tavalla sallittua laittaa niitä selfieitä ja ne, että kun on puhuttu siitä, että tytöt saa meikata, enempi saa laittaa, oletaankin, että jotenkin välitetään enemmän sitten, että koko niinku, aika kuin Insta-maailma on sitä, että sun pitää niinku kasvattu on se, mikä siellä sen huomion saa. Ja sitten jos sitä tavallaan ei ole toisaalta myöskään niin kuin miehenä ja poikana niin ok laittaa sinne, että sitten ehkä teet jotain väärin, niin sitten myöskään kun et laita sinne niitä kuvia niin paljon, että tiedä, niin kuin sanoit, että kaikista niistä olemassa olevista filtereistä, että ei edes hahmota sitä, että se maailma ei ole aito. Että jos ei itse sinne laita niin paljon eikä käytä niitä, niin se, miten pelkällä jollain niin kuin poseerauksella, asennolla, valaistuksella, puhumattakaan niistä filtereistä ja muista, niin voi huijata, että jotenkin ettei rakenna itselleen sitä käsitystä siitä jotenkin. Ja se semmoinen niin kuin virheettömyyden tai siis niin kuin sen niin kuin tavoittelu, tai että jos näkee niitä kuvia sitten ja ajattelee, että noi on jotenkin täydellisiä, niin se sitten siihen itse myötätuntoa niin kuin jotenkin nakertaa tai haastaa sitä itse myötätuntoa, että jos se, että jotta mä voin tykätä itsestä, niin mun pitää olla täydellinen tai mun pitää olla virheetön. Ja sit sille, jos voisi ajatella, että me kaikki ollaan niinku keskeneräisiä ja kaikilla meillä on niinku siis semmosia, tai että kaikki tekee virheitä, mutta että me ollaan silleen keskeneräisiä kaikki, niin että se keskeneräisyys olisikin se, mikä meitä yhdistää, eikä se joku semmoinen, niinku, että sit mä saan sen yhteyden, kun mä olen niinku täydellinen. Sit kun mä näytän niinku hyvältä. Se maali vaan karkaa ja kauemmas koko ajan. Olisi ihana, kun jossain saunaillassa voisi ottaa tälleen keskeneräisyyden tälleen kantavaksi teemaksi ja keskusteluaiheeksi. Että kyllä niin kuin, toihan olisi just se, mistä mun mielestä pitäisi niin kuin puhua. Mutta se, että kuka on se, joka avaa sen keskustelun. Jotenkin vaikka nyt siinä, jos tehdään tämmöistä stereotypia vaikka siinä äijäporukassa. Puhutaanpa nyt hei vähän näistä jutuista. Niin voisitko Evert omien kavereiden kesken silleen, että jotenkin, kuka se avaa tämän keskustelun? Niin. Me tehdään, yritetään sitä tässä tehdä, mutta se, jotta se, niin kuin tämä homma muuttuu, niin sehän pitäisi mennä sinne. Niin, kuin niin se pitäisi laajeta niin, sieltä niin. Niin kuin
terapiasta niin kuin sitten niin, juuri näin. Jep. Laajemmalle. Niin. Ehkä se olisi just se, että mitä enemmän puhuttaisiin, niin sitä jotenkin helpompi siitä olisi puhua ihan kaikille. Että se ehkä sitä auttaisi. Se on vaikeaa varmasti sitä keskustelua aloittaa. Muistan kyllä silloin niin kuin omasta nuoruudesta, että esimerkiksi niin kuin jalkapallon pelaajien ja jääkiekon pelaajien välillä oli niin kuin poikien välillä aika iso ero siinä, kuin sallittua oli vaikka nyt laittaa sitä tukkaa ennen peliä tai muuta. Että mä muistan, kun molempia pelanneena, niin toisessa paikassa heiteltiin ne nuuska mällit sinne seinään ja toisessa vähän sitten, että olisiko sulla hiuslakka. Et musta se oli niin kuin, siis se oli niin kuin, musta on upeeta, että se niin kuin olisi tilaa sille. Mutta se, että se kontrasti näiden välillä silloin aikana oli aika kova. En tiedä, mikä on nykyään tilanne, mutta se, että jos katsoo vaikka tämän päivän jalkapallon huippupelaajia, niin nehän on niin kuin valokuvauksia lähdössä, kun ne tulee sinne kentälle. Kun taas sitten tuolla lätkäpuolella se on ehkä vähän erilainen. Se on piilossa. Niin, mutta se, että tämmöisiäkin niin kuin eroja ihan siis vaikka urheilulajien välillä, puhumattakaan sitten monesta muusta. Mutta. Joo. Kyllä. No, sitten jotenkin, kun mä mietin, että mä jotenkin sitten, me ollaan nyt tässä todettu, että näitä on näitä paineita, niin sitten mä jotenkin mietin, että onko nämä nyt jotenkin vaan me, jotka ajatellaan tälleen, vai onko meillä oikeasti näin jotenkin tiukat niin kuin mallit, millä pitäisi näyttää, niin mä menin Googleen, ja mä lähdin sitten katteleen, että jos mä etin niin kuin, että jotenkin, että jos mä vaan kirjoitan sinne, että vaikka hyvännäköisiä miehiä, jotain tällaista, niin mitä tulee, niin voin kertoa, että mun niin kuin, tulokset oli aika yksipuolisia. Täällä on joka ikisellä tämmöiset näysin näkyvät vatsalihakset, ne on vaaleaihoisia, näyttää pitkiltä, sitä nyt on vaikea kuvasta sanoa, niin on tuuhet hiukset, ne on just tällaisia, mitä me ajatellaan, niin ehkä tääkin sitten just lisää sitä, että tavallaan myös sen somen lisäksi, niin kyllähän se näkyy siis ihan meidän niin kuin, kuvissa, malleissa, elokuvissa, ihan oikeastaan kaikkialla. Niin kyllä mä ehkä jotenkin, mä jotenkin yllätyn jopa, että miten kapea tää oli jotenkin, nämä tulokset. Joo, sitä naurasi jo tuolla kollegoiden kanssa, että on se yksi miesten nimeltä mainitsematon alusvaatemerkki, jonka mallit näyttää joltain muuta kuin ne toi, mitä sä kuvailit nyt. Et kun taas sit naistilla nyt naisten alusvaatteita markkinoiden aika niin kuin laajalla kuvastolla, ainakin enemmän kuin 10 vuotta sitten, mutta et ihan just niin kuin sanoit, että on se kyllä aika kapea. Mutta jotenkin mua ehkä nyt mietitään se, että jos me tiedetään, että suuri osa miehistä ei näytä tuolta, niin miksi me edelleen sitten, niin miksi meillä on tuolla malleina vaan ton näköisiä tyyppejä, tai elokuvissa vaan ton näköisiä tyyppejä? Jotenkin, että onko tässä nyt joku, miksi meillä ei ole siellä sitten monen niin moninaisempaa porukkaa? Onko se joku selitys? Niin, tämä on tämä sama, mitä olen miettinyt, kun katsonut noita naisena sitä malleja, että jaa, että tuommoinen pitäisi olla. Ei se ehkä ihan sinne, emme tule menemään ja sillä kuvalla myydään. Siis, mäkin näen, että siinä on myös kaupallisia niin kuin intressejä, että kun meille, ainakin naisille tähän asti, ehkä nyt miehillekin myydään hirveästi niin kuin isolla rahalla tapoja laihtua, pidentää tukkaa, tehdä ihosta mukaan parempi ja tehdä siis kaiken näköisiä niin parannuksia itsemme, laittaa hirveät määrät rahaa, jotta voitaisiin olla jotenkin tyytyväisempiä itseemme. Ja nyt sitä samaa myydään teille sen halloksen mallisen purkin avulla. Ja ainakin sillä voi tehdä rahaa. Et ihmiset on koko ajan vähän tyytymättömiä itteensä, niin joku siitä hyötyy, mutta ei me niin kuin kyllä yksilöinä kukaan varmaan. Niin, että se tarjotaan siis semmoista, niin kuin, että kun ostat tämän tai käytät tätä, niin näytät. Niin. Ja siitä olet onnellinen. Ja niin. Niin kyllä niihin on helppo, siis pelkoihin, ahdistukseen, epävarmuuksiin on helppo myydä. Niihin on niin kuin, että tässä on sulle vastaus, koska ihminen on sen tyyppinen usein, joka haluaa niin kuin ratkaista sen asian ja mielellään aika nopeasti ja aika yksinkertaisella tavalla. No, tässä on sulle puteli, joka nyt ratkaisee nyt tämän sun haasteen. Ja sehän on täydellinen tuote. Ja niin kuin sillä, että se vastaa kaikkiin niihin sun tarpeisiin, mitä sulla sen akuutisti on. Vaikka se voi olla ihan hölympöly. Että se voi olla ihan sitä samaa moottoriöljyä ja sitten sä vetelet sitä sinne kulmakarvoihin. Se näkyy musta siis semmoinen, että miten semmoinen, niin kuin, että kun mainostetaan jotain tuotetta, niin miten sitten se herätetään se, niin kuin se tarve niin kuin hankkia sitä, niin näkyy. Mulla tulee tuossa lokakuussa tulee 10 vuotta täyteen, kun mä oon poikien talossa ollut töissä ja tehnyt seksuaalikasvatuksia siellä, niin näkyy tämmöinen, että silloin niin kuin
10 vuotta sitten ei tullut seksuaalikasvatuksessa, ei tullut tämmöistä kysymystä esille, että mitä seksiapuvälineitä pitää olla. Ja nyt kun sitä mainostetaan, niin kuin joka ilta tulee näitä mainostetaan, niin nyt se tarve on niin kuin herännyt myös nuorilla miehillä, että he kysyvät, että, no, että millainen härpäke pitäisi niin kuin hankkia. Niin musta tämä on niin kuin semmoinen ainakin itse havainnut niin hyvä esimerkki siitä, että miten. Jotenkin se, että se ajatellaan, että varmaan että niin kuin elokuvissa ja sitten noissa niin kuin mainoksissa ja myös niin kuin pornossa, että jotenkin ne tietyn tyyppiset ihmiset niin kuin ne myy. Tai mä en tiedä, kuka sen niin kuin päättää, että se ajattelee, että me halutaan nähdä ton näköisiä ihmisiä. Ja mä jotenkin ajattelen myös semmoinen, että jos se, joku tietty se kuva on se vallitseva ihanne, mikä on luotu niin kuin pitkän ajan saatossa, niin se on myös joltain mainostajalta, joltain firmalta aika semmoinen, niin kuin mennään sieltä, mistä aita on matalin ja otetaan sinne ne tyypit, jotka kaikki nyt jotenkin sit yhteisesti mukaan hyväksytään. Ainakaan ei kiinnitä sen kummemmin huomiota versus, että mä laitan sinne jotain moninaisempaa kuvastoa, joudun sitten perustelemaan ehkä joillekin, että miksi mä oon tänne laittanut. Sitten alkaa heti se kysymys tulla, että no miksi täällä on tämmöisiä. Tai sitten, niin että jotenkin se ehkä enemmän niin kuin kohdistaa sitten semmoista huomiota semmoisen, mikä voisi taas toisaalta olla niin kuin mainosta näkökulmasta ajattelee semmoista tavoiteltava asia. Niin mutta nämä on, kyllä mä niin kuin komppaisin, kyllä ne kaupalliset syyt siellä varmasti on niin kuin, niitä juttuja. Miksi niitä sitten ostetaan ja miksi me siihen valheeseen sitten aina niin kuin langetaan vuodesta toiseen, niin se on toinen kysymys. Sitä en osaa sanoa. Mutta varmaan me uskotaan siihen, että kun minä nyt ostan tämän tuotteen, niin siitä vähän sitä arvoa siirtyy myös mulle. Et kun se ton näköinen ihminen niin kun käyttää tai myy tätä, markkinoi tätä, niin se musta tulee vähän hänen kaltaisensa. Mä ajattelin, että siinä on joku siis semmoinen. Jep, joo. Ihan varmasti just jotenkin liittyy tähän. Niin, no jotenkin varmasti ne mallit ja kehonrakentajat ja kaikki, ketä me nyt ehkä siellä somessa tai mainoksissa tai missä tahansa katsellaan, niin nehän siis panostaa ihan törkeästi siihen ulkonäköön. Että se on niille, niin kuin, että ne on monta kertaa päivässä salilla tai että se on tavallaan niille tosi iso panostus niiden elämästä, koska se on myös niiden työ, niin ehkä jotenkin siitä ehkä helposti myös unohtuu se, että no ei ole sellainen, niin kuin, mitä jokainen voi tai kuuluisi näyttää niin kuin, silleen normielämässä. Mutta ehkä se just on se, että sit kuitenkin sitä jotenkin haluttaisiin näyttää siltä ja sitten sit ehkä sen takia tuommoinen kaikki. Ja mielellään mahdollisimman helposti, että mä otan sen yhden purkin ja mulla on ne, se joku tietty pilleri, missä sisältää kaikki maailman niin kuin ainesosat. Että aika harva on kuitenkaan valmis tekemään sitä duunia, mitä se vaatii siellä salilla hinkuttaminen tai sitten se ruokavalion viilaaminen. Mitä vaaditaan siihen, että olet jossain X-kunnossa. Että mehän ei nähdä sitä työtä, minkä se ihminen tekee niin kuin sen ulkonäkönsä eteen. Et kyllähän niin kuin jossain tämmöisessä fitness-urheilussa niin siis se huippukunnon saavuttaminen vaatii aivan älyttömästi töitä, uhrauksia ja niin kuin, siis vaivaa. Et niin kuin, moni haluaisi näyttää jo siltä, mutta en mä nyt jaksa saakeli. Mun pitäisi käydä oikeasti niin kuin salilla. Ja pitäisi jättää tämä näiden sipsien syöminen, niin ei. Ja siihen se monella kaatuukin. Tai sitten siitä tulee se epäonnistunut fiilis, että sä sitten kokeilet ja sitten, että ei se olekaan mun juttu. Ja et mä en, se jää niinku saavuttamattomaksi jutuksi. Se vaan entistä enemmän vahvistaa, että mä oon nyt niinku epäonnistunut surkeus, vaikka se on kaikkea muuta. Joo. Sitten jos me vielä vähän jotenkin mietitään tätä nuorten juttua, niin mulla on siitä ehkä kaksi ajatusta, jotka ehkä on aika niin kuin ristiriidassa tai ristiin meneviä, mutta koska mä ehkä ajattelen, että me varsinkin nuoret, niin usein verrataan siis aikuisiin ihmisiin. Eli usein ne niin kuitenkin meidän idolit on niitä aikuisia ihmisiä, ja siinä me ehkä unohdetaan, että kuitenkin itse on vielä nuori ja kehittyy, ja niin kuin, että tavallaan ei vielä voikaan näyttää aikuiselta, eikä vielä tarvitsekaan näyttää aikuiselta. Mutta sitten taas toisaalta ehkä paineet voi myös tulla siitä, kuitenkin sit vertaa oman ikäisiin, ja sitten taas huomaa, että se kehitys ehkä on vähän eri vauhdissa tai eri tahdissa. Ja et varmaan noikin just vaikuttaa, että minkä ikäisiä vertaa ja miten siitä ajattelee. Että kuitenkin kaikki kehittyy eri aikaa ja näyttää niinku eriltä. Ja nuori ei voi näyttää aikuiselta kuitenkaan. Eikä luojan kiitos tarvitse.
Et kyllä mä näkisin, että tuossa on niinku kaksi pointtia, että et se usein nuori haluaa olla vanhempi kuin on. Mikä on niinku äärimmäisen surullista sit aikuisen näkökulmasta, kun olisi silleen, että olisipa kiva olla nuorempi, tai se, että et osaisi nauttia siitä niinku hetkestä. Mutta siinä on joku semmoinen, koko ajan vähän semmoinen eteenpäin katsominen siinä nuoruudessa, että niinku, sitten kun mä oon ton ikäinen ja sitten kun mä oon tota, tai että siinä on niin vahva semmoinen imu sinne tulevaisuuteen, että sitä ehkä unohtaa sen, että et mä oon just hyvä tämmöisenä kuin mä oon ja tän ikäisenä kuin mä oon. Että siinä on niitä hyviä juttuja. Mutta sitten taas toisaalta siihen ikään niin kuin jotenkin aika oleellisesti kuuluu se, että mä ympäristöstä haen niitä niin kuin palasia siihen, että mä voin rakentaa sen, että kuka mä oikein oon. Ja että mitä mä haluan olla. Tosi hyvä pointti tuo, mitä, tai siis ei mitenkään mun mielestä ristiriidassa, vaan jos tukee toisiaan noin. Kun se miettii, että miten paljon muutoksia tulee siihen pelkästään kehoon niin siinä vaiheessa, kun on nuoria. Eihän sitä voi oikein mitenkään hallita. Silleen kyllä jotenkin varmaan tulee jokaiselle meistä aina vähän yllätykset ja ahas, että tämmöistä tapahtuu kehossani ja mitä huomenna. Kun siihen, niin kun, että sitä ei voi nopeuttaa tai, silleen, niin kun, tai hidastaa sitä muutosta, mutta että mä ehkä se, mikä voisi olla siinä nuoruudessa, että miksi sit on jotenkin siellä tulevaisuudessa, että kun sit siellä on taas semmoisia niin kun ehkä oikeuksia, mutta myös niitä semmoisia velvollisuuksia, että ehkä nyt niitä velvollisuuksia tai vastuuta ei mieti siinä kohtaa, vaan sitä jotain vapautta tai semmoista, että sitten mulla on tämmöisiä oikeuksia, kun mä olen vähän vanhempi tai jos mä olen vähän pidempi tai näytän vähän vanhemmalta, niin sitten mä kohdellaan eri tavalla. Mä ajattelin, että se on ehkä ymmärrettävää se, että miksi sitä nyt niin kuin on ehkä vaikea sitten, että olen 13 ja niin, otetaan tämän tosissaan ja olet niin kuin täysvaltainen, niin, kuitenkin vaan nuoret eivät saa ehkä ihan sitä niin ansaitsemaansa. Että se ajatus, että sitten olen vanhempi, niin minulla on valtaa myös enemmän. Mm. Ja onhan se, kun se murrosiän kehitys on niin kuin eri tahtista ja alkaa vähän eri aikaa, ja niin se voi aiheuttaa just tuskaa sekä niissä, kellä se viivästyy se alkaminen, mutta myös niissä, joilla se alkaa tosi aikaisin. Just toi, että kun se suhde siihen omaan kehoon on yksi juttu, mutta sitten myös, että miten muut ihmiset kohtelee sua. Että jos sä oot tosi nuorena, näytät jo tosi vanhalta, niin sua saatetaan kohdella tavallaan jotenkin aikuisempana, kun sä ehkä oot itse valmis vielä olemaan, tai se, että mitä sä oikeasti oot. Että niin kuin, se on niin kuin, siinä on hirveän monia juttuja, että on tosi niin kuin vaikea kysymys. Ja niin kuin jokainen tietysti pohtii näitä niin kuin omalla kohdallaan varmasti vähän eri tavalla, mutta nämä on niin kuin poikien puhelimessa esimerkiksi vuodesta toiseen ihan samat jutut, että ne samat seuraavat niin kuin ikäluokat pohtii ihan näitä samoja juttuja, joka ikinen vuosi, että ne ei niin kuin muutu, vaikka maailma toki muuttuu koko ajan, mutta se, että ne aiheet pysyy paljon samana, niin kertoo, että ne liittyy jotenkin paljon siihen tiettyyn ikävaiheeseen. Jep. Niin, jotenkin, kyllä mä ehkä onneksi ajattelen, että koko ajan me jotenkin mennään kohti niin naisilla kuin miehillä sellaista jotenkin hyväksyvämpää ja laajempaa jotenkin malleja siitä, millainen pitää olla, mutta kyllä ne varmasti edelleen on tosi vahvasti ja just varmasti nämä ulkonäköpaineet, niin niitä on varmasti aina ollut ja aina tulee olemaan kaikista niin kuin iästä tai mistä tahansa huolimatta. Ja kun varmaan fakta on se, että kaikilla tulee jossain vaiheessa niitä paineita olemaan, että ihan sama vaikka niistä ei puhuta, niin kyllä niitä ihan varmasti on. Ja eihän se ole niin kuin maailmanloppu, että niitä on. Että niin kuin monenlaisten tunteiden kanssa pystyy elämään, kunhan ne ei niin kuin ota jotenkin valtaa siitä omasta ajattelusta. Siinä mun mielestä aletaan sitten olla siinä, niin kuin, että missä määrin ne määrittelee sitä sun ajattelua ja ajankäyttöä ja kaikkea muuta toimintaa. Niin siinä mennään sitten, mikä on niin kuin oikeasti tosi huolestuttavaa ja missä se on niin kuin tavallaan siellä normaali tunneskaalan puolella. Että kun jos 90% suurin piirtein niissäkin vastauksessa, mitä sä sait, niin ei voida sanoa, että se olisi mitenkään epänormaali tai epätavallista. Mutta se, että missä määrin se hallittee sua, niin se on sitten toinen juttu. Ja ehkä sen niin kuin sietäminen, että semmoinen epävarmuus, niin se jollain tavalla niin kuin kuuluu nuoruuteen, kun se keho muuttuu niin nopeasti ja on paljon asioita, mitä mun täytyy niin kuin oppia. Että miten mä nyt sen pituuskasvuni kanssa vaikka tuun toimeen silleen, että kun sit se kehon hallinta onkin niin kuin haasteellista, niin että ehkä sen jos vois jotenkin niin kuin rauhoittaa itseään ja siis silleen että se
kuuluu nyt tähän vaiheeseen. Mutta musta se, mitä me niin kun aikuiset voitaisiin tehdä, niin että me voitaisiin niin kun sit kumminkin niin kun jakaa ja keskustella niin kun nuorten kanssa ja jakaa niitä omia kokemuksia, että millaista se oli itse olla sen ikäinen. Musta tuntuu, että me välillä niin kun unohdetaan se, että millaista tuntui olla 13-vuotias. Ja jotenkin tuntuu, että toisaalta puhutaanko me aikuiset koskaan siitä, että meillä on niinku epävarmuuksia myös. Onko sulle kukaan koskaan aikuinen sanonut, että hei, että muakin ahdistaa tai niinku, muakin jännittää tuommoiset jutut. Et musta tuntuu, että monesti niinku, varsinkin nuorille halutaan viestiä, että ei tuossa mitään, että hyvin menee. Ja niinku, et vanhempana jotenkin ehkä varsinkin niinku, haluaa viestiä. Ehkä sitä kautta pyrkii rauhoittamaan niinku, sitä nuoren ajattelua, että no, ei niillä nyt ole väliä, ja ei tule ehkä niin kuin, että parempi olisi ehkä sanoa, että kyllä mäkin mietin noita juttuja, että kyllä minäkin aistan, mutta minä olen niin niiden kanssa oppii elämään, ja ne on niin kuin ihan normi juttu. Mitä sä, Eivert, ajattelet? Niin, ja varmasti ehkä jotenkin se, että se ehkä just lisää semmoista samaistuttavuutta, jotenkin tukee siitä, että okei, no, että on oikein ollut näitä ajatuksia, ja niistä niin kuin myös selviää, ne ei ole niin kuin huono asia, että kyllä se varmasti ehkä auttaisi siihen jotenkin. Myös ehkä hyväksyn niitä, että ei ole jotenkin semmoinen olo, että niitä pitäisi jotenkin peittää tai saada pois. Mutta jep. No, nyt me ollaan ehkä just käyty, että paineet on ihan normaaleja, ja ne on ihan sallittuja, ja ne on ihan niinku luonnollisia, että kaikilla niitä on. Joskus ehkä niistä paineista sit aiheutuu jotain huonoakin. Ne voi ehkä menee vähän liian pitkälle, ja sitten voi ehkä tulla kyseeseen esimerkiksi syömishäiriöt tai sitten esimerkiksi treenaamiseen liittyvät jotkut doping- tai lisäaineet. Miten vaikka syömishäiriöt? Osaatteko te jotenkin ajatella, että ne on ehkä semmoinen juttu, että niistä ei pojilla oikein puhuta, mutta onko pojilla syömishäiriöitä vai onko ne vaan tyttöjen juttuja? Tässähän meillä on meidän hankkeessa on syömishäiriöliitto mukana, ja he on tosi hyvin nostanut kanssa esiin sitä, että tässä on myös se ongelma, että sitä niitä ei tunnisteta niin kuin pojilla. Että ihan yhtä lailla on pojilla ja miehillä syömishäiriöitä, mutta ne voi ilmetä just vähän eri tavalla niin kuin, että tytöillä. Tai varsinkin julkisuudessa puhutaan niin paljon tietynlaisista syömishäiriöisen henkilön käsitys siitä, millainen on syömishäiriötä sairastava ihminen, niin se on ajateltu, että se on tämmöinen todella laiha nainen, ja sä näet heti sen päälle päin, että tämä ihminen sairastaa. Mutta sehän voi olla paljon muutakin, ja esimerkiksi miehillä se ongelma voikin lähteä siitä, että tavoittelee sitä niin kuin lihaksikkaampaa kehoa ja jotenkin kehonkuvan kanssa ongelmia ja lähtee niin kuin aivan toiseen suuntaan. Että se on aika hankala sitten tunnistaakin jossain, että hei, että tälläkin henkilöllä voi olla syömisen kanssa ongelmia, kun hän ei nyt sovi siihen niin kuin käsitykseen siitä, miten me nähdään niin kuin tälleen yleisesti syömishäiriön. Mitä ne on niin kuin ne semmoiset oireet, mitä pojilla on sitten ehkä jäänyt tunnistamatta tai nyt ehkä osataan paremmin tunnistaa? No ehkä tässä sitten edelleen ohjaa sinne syömishäiriöliiton puolen, mutta ehkä se, että vaikka niin kuin jotain ahmimista on ehkä miehillä, vaikka sitten just se, että jos tavoitellaan sitä niin kuin superlihaksikasta kehoa, niin sitten siinä koko ajan niin kuin näkee itsensä pienempänä kuin on, että on tämmöinen vigoreksia, sitä kutsutaan, että voi käyttää tai siis lihadysmorfiaa tai jotenkin niin kuin, vaikka sitten tavoittelee sitä noilla dopingaineilla sitä isompaa kehoa, mistä taas sitten tulee oma terveyshaasteensa. Ja sehän on siis tosi harvinaista sekin. Mutta se, että ehkä ne muodot on vähän erilaisia. Ja siis onhan pojillakin myös niin laihuuttaiden tavoittelua, mutta ehkä se sitten vaan niin kuin se voisi nähdä laajemmin, että ei syömishäiriö välttämättä näy mitenkään päälle päin. Voi vaan olla, niin kuin, että syöminen on jotenkin ongelmallista, haasteellista ja kärsii siitä niin koko ajan tai miettii sitä. Niin, aina kun on joku tuommoinen olo, että tämä niin kuin mun syöminen jollain tavalla tuottaa mulle tuskaa tai haasteita, niin kyllä ohjaisin ehdottomasti sen syömishäiriöliiton palveluiden piiriin, että sinne voi tosi matalalla kynnyksellä mennä juttelemaan. Jotenkin musta tuntuu myös niin kuin tommoseen, että on sitä vaikka pakonomaista urheilua tai sitä, niin kuin sitä lihasta. Nähdään niin kuin, että kauhean kiva juttu, että urheilet. Että sehän on niin kuin positiivinen juttu, että pidät huolta sun kunnosta ja niin kuin terveydestä. Että se nähdään edelleen jotenkin, että se on niin kuin kauhean törvettä ja niin kuin hieno homma. Ja sitten siinä jää usein varmasti niin kuin ihan niin kuin monenkin osalta tunnistamatta se, että siinä on ihan samoja pakonomaisuuden piirteitä kuin vaikka päihdet. Riippuvuudessa. Et siellä on ihan samoja kemiallisia niin kuin vaikutuksiakin niin kuin kovan tämmöisen urheilusuorituksen ja niin kuin sit jonkun aineen käytön välillä. Et musta se riippuvuus on myös niin kuin yksi varmaan iso juttu, mitä urheiluun liittyy. Et siitä ei kyllä niin kuin, paljon ei kyllä kuulu. Nyt on niin kuin ollut mun mielestä paremmin lehdissäkin juttuja näistä niin kuin urheiluriippuvuuteen liittyy. Se voit niin kuin
pahimmillaan aiheuttaa pysyvää vahinkoa sun terveydelle semmoisella. Niin kuin... Siinä on ehkä se harha, että kyllä. Kaikki liike on lääkettä. Juuri näin. Kun on kyllä. Se raja, minkä jälkeen se ei sitten enää olekaan. Niin, ja liikunta ja urheilu on sitten niinku aivan eri asioita, että eihän huippu-urheilu vaikka koskaan ole kauhean tervettä. Niin, se on kaikkea muuta kuin tervettä. Niin kuin terveysliikunta, että mikä vähän käppäilee ja muuta, niin se on sitten ihan eri asia. Että nämä on myös niitä jotenkin, mitä ei niinku usein. Ja sitten varsinkin, jos, niinku, jos pystyy, mä tiedän, ihmisen on monesti vaikea myöntää itselleenkään, että minkä takia mä liikun niin kuin mä kyllä, liikun. Että onko se, jos se on se syy, että haluan sen jonkun tietynlaisen kehon, tuottaako se sitten niinku mulle hyvää? Onko se enempi pahoinvoinnin tuottava asia? Sekin, kaikki voi mennä yli, niin kuin sanoin. Ja mitä sitten, että jos mä en jostain syystä pääsekään liikkumaan, niin mitä sitten tapahtuu, mitä se mussa herättää? Että onko se just semmoinen niin kuin pakonomainen tarve ja yritänkö mä sillä sitten niin kuin säädellä vaikka ahdistusta tai jotain muita itselle hankalaksi kokemia niin kuin tunteita? Että mä yritän välttää joidenkin tunteiden niin kuin tuntemista sillä, että mä treenaan niin kovaa, että mä väsytän itseni. Sitähän varmaan toi syömishäiriö liittyvi koittaa nostaa esiin, että ei ole kyse niin kuin vaan syömisestä, vaan yleensä siinä on taustalla aina joku muu syy, miksi ihminen oireilee näillä jotenkin syömiseen liittyvillä tavoilla. En mä tiedä, liittyykö siihen sellainen halu myös kontrolloida jotenkin sitä omaa todellisuutta, että on se sitten urheilu tai joku muu, niin sen kautta mä pystyn vaikuttamaan just niihin omiin ikäviin tunteisiin, että ne tulee sitä kautta jotenkin sinne oman hallinnan piiriin, että kun mä käyn salilla, niin mua ei ahista enää. Niin. Tai niin kuin, joo, ja mä ajattelin, että niin kuin syömiseen myös, että se voi olla se mun keino niin kuin hallita, jos mulla jossain muualla niin kuin elämän alueella on semmoinen tunne, että mä en hallitse. Niin, Tuohon, mulla on pakko sanoa tuohon kuntoiselle hommaan, että musta on ollut niin kuin mielenkiintoista, kun käy tuolla kuntoiselle, ja sitten niin kuin nykyään se niin kuin ihan avoimesti pullistellaan niin kuin, silleen peiliä. Musta se on ihan niin kuin tavallaan mahtava juttu. Että mä en ole koskaan ennen ajatellut, että se on ollut vähän sellaista piilo, niin kuin vähän ohi mennä siitä, kun menet, niin vähän matkalla sinne suihkuun, niin ehkä pikkuisen siinä pienin pullistus. Mutta nyt se on ihan avointa, se on out there. Musta se on ihan mahtavaa, että ihmiset, toivottavasti se on silleen, että ne tosi iloisia on. Ehkä ne ei aina ole, mutta sitten haluan ajatella niin, että se on tämmöinen merkki silleen, että vitsi mä näytän hyvälle. Ja silleenhän mä jokaisen pitäisi aamu aloittaa, että tjuikka, mä oon aivan hyvän näköinen kaveri. Että semmoista ei tarvittaisi niinku enemmän. Jos voisi säilyttää sen, niin kuin mun lapsi sanoi, kun 3-vuotiaana meni peilin eteen ja sanoi, että olen täydellinen. Juuri näin. Että voisiko tämä vaan niinku pitää lopuikää. Kyllä. Aika huikea. Siitä vielä sitä hyväksyttävää. Mä muistan, että mä kerran jostakin luin semmoista, että aamu aloittaa, että nousta heti sängystä ja jotenkin sanoi jotain tosi silleen. Sitten mä muistan, että mä aloitin sen, niin sitten se vastaanotto sille oli aika sanonut, että mitä sä tehty. Mä itsekin välillä vähän, tuntuu tää vähän hölmöltä, mutta tuli oikeastaan niin kuin heti rupesi naurattaa, niin ei se niin hirveän huono tapa auttaa Niin, jotenkin ehkä muutenkin siis tuntuu, että me jotenkin tykätään olla tosi kriittisiä itsellemme tosi monessa asiassa, niin se ehkä myös just näihin ulkonäköjuttuihin sit jotenkin voi liittää just tämä, että no, jotenkin varmaan. Ehkä jopa tuntuu oudolta sitten jotenkin kehua itteensä tai sanoa vaikka jotenkin itteensä hyvännäköiseksi, koska ne ehkä yleensä ei ole sellaisia juttuja, mitä mä ajatellaan, että saa nähdä, että yleensä myös ehkä keskitytään niihin kehityskohtiin tai niihin jotakin, mitä me halutaan muuttaa tai parantaa. Pitäisikö ruveta kehua? Ihan röyhkeästi vaan niin itseä ja muita. Että itto näytät hyvälle tänään. Mahtavaa. Mäkin näytän muuten tosi hyvälle. Tämä on ihan huikeaa. Se on kyllä ihan totta, että enemmän se menee siihen, että pitää jotenkin itseänsä dissata tai niin, haukku kyllä. Ennen, ettei kukaan muu ehdi sanoa. Niin. Että vähän niin kuin läpäällä suhtautua kaikkiin. Että se voi olla just sillä, sitä, niin kuin, että välttää sitä, että jos mä oon itselleni niin kuin yli ankara, niin sit se, jos joku toinen arvioi mua, arvostelee, niin se ei tunnu sit niin pahalta, kun mä oon itse niin kuin ruoskinut jo itseäni. Ehkä niin kuin taas silleen, että voisi pysähtyä ja silleen, että no mitä tämä tekee mulle, että jos mä niin kuin soimaan itseäni, niin mitä se mulle tekee ja mitä mä sillä niin kuin tavoittelen, jos sais siitä kiinni. No, meillä on kohta aika loppua, mutta meillä vielä vähän aikaa, niin miten sitten, aika nopeasti voitaisiin vähän vielä puhua tästä dopingista. Mitä on tällaiset doping-aineet, tai tämmöiset jotenkin urheilua tai lihasten kasvatusta parantavat aineet, ja miksi ihmeessä niitä käytetään? Mä voin avata keskustelua, koska työskentelen doping-linkissä myös, joka on tämmöinen Suomessa hanke, joka koittaa ehkäistä doping-aineiden käyttöä niin kuin tuolla kuntoilijoiden parissa, että sillä... Että se on siis lain mukaan sallittua, mutta ei ainakaan varsinkaan nuorelle mitenkään niin kuin suositeltavaa.
Meillä on siis siellä myös tämmöinen neuvontapalvelu, jossa koetetaan tätä vastailla ihmisten kysymyksiin sitten, mitä liittyy aiheisiin ja just niihin, että mitä ne aineet on ja mitä ne niiden haitat on. Ja, että siellähän on sekä, tai itse asiassa ehkä lähteä siitä, että se doping-ainesanakin on vähän jännä, että niin kuin, kun niitä käytetään tuommoisessa niin kuin kuntoilutarkoituksessa, niin se ehkä parempi termi olisikin se englanninkielinen niin kuin image and performance enhancing drugs, että siinä lähdetään ihan siitä, että tästä niin kuin muokataan ulkonäköä. Mm. Että se on se tavoite, että se muokkaat ulkonäköä ja ehkä suoritusta. Mutta se on ihan tunnustettu siinä, että niitä kasvatetaan lihaksia tai poltetaan rasvaa tai nopeutetaan palautumista. Tai, että onhan ne siis vahvoja aineita, joilla saa aikaan niin kuin, varmasti myös tuloksia, mutta varsinkin niin kuin kasvavassa, muuttumassa nuoren kehossa, niin kyllä voi saada aika paljon hittiä aikaan siellä, kun ne vaikuttaa niin hormonitoimintaan, sydänverisuonielimistöön. Sitten niissä on se, jos laittaa pistämällä, niin niistä tulee se pistämisen vaarat. Ja sitten niillä vaikuttaa mielialaankin tietysti niin kuin hormonitoiminnan kautta ja muutenkin. Et on se. Mutta suosittelen tässä sitten sinne dopinglinkki.fi-sivustolle ohjautuu, että siellä on ihan nuorillekin suunnattua tietoa aiheesta. Onko se niin kuin eri aineita kuitenkin sit, kuin mitä vaikka urheilussa? Ihan samoja, mitä urheilussa ihan käytetään, mutta, tai siis pitkälti samoja. Varmaan niin kuin anaboliset steroidit, testosteroni yleisimpänä, mutta sit, kun siellä tietysti urheilussa on niin, kuin niin moni aine on kielletty, että voi parantaa millään tavalla suoritusta, mutta tuossa sitten kai se iso, yksi isommista riskeistä on se, että kun ne aineita ei saa laillisesti oikein mistään hankittua, niin sitten niitä joutuu ostaa pimeästi ja siinä on, et ikinä tiedä mitä saat. Et on aikamoinen villikoktail. Niin ehkä se kertoo siitä niin kuin polttavasta tarpeesta, että ollaan ehkä niin, valmiita käyttää hyvin niin kuin hämäräperäisiä juttuja, että nyt jos tässä nyt luvataan, että rasva palaa, mutta millä hinnalla. Niin, ja se nopeus. Nopeasti pitää saada tuloksia. Onhan tämä niin kuin ihan vaan siis tämmöinen niin kuin lisäravinnebuumikin on ihan älytön, että sun pitää vetää kaiken näköistä aakkosta kurkusta alas ja se, että sulla ei ne niin kuin pysty ne lihakset kasvaa, jos sitten nyt sitä herää proteiinia, vaikka niin kuin ne, mun käsityksen mukaan ne vaikutukset on kuitenkin aika marginaaliset niin kuin tavan niin kuin kuntoilijalla, että kyllä se kuitenkin se, jos nyt siitä lihaksen kasvattamista puhutaan, niin ei se auta, että mä sinne salin ovelle käyn kääntymässä ja vetäisin sen protsku ja juomaan siitä naamaria, että kyllä se sitä työtäkin niin kuin lihaskasvaa ärsytyksen seurauksena, eikä niin kuin sen juoman takia, että niin kuin siinähän vaan sitten muista jutuista kyse, mutta et näinhän se vähän myydään, että tuosta nyt vähän kuule piirtelöä nassukkaa, niin rupeaa pakarat ja lihakset kasvaa. Lisäravinteet on kyllä erittäin hyvä esimerkki siitä, että jos ne lupaukset kuulostaa liian hyviltä ollakseen totta, niin ne eivät ole totta, tai sitten niissä on niitä doping-aineita mukana. Sitten vielä viimeinen kysymys. Onko teillä jotain vinkkejä nyt vaikka nuorille, jotka kokee näitä ulkonäköpaineita? Voiko niitä jotenkin helpottaa, voiko sitä pahaa oloa jotenkin saada pois? Helpottuuko ne vaikka sitten, kun tulee vanhemmaksi? Onko jotain, mitä voi tehdä, jos on kauhean paha olla näistä? Musta kannattaa löytää semmoinen niin kuin turvallisia ihmisiä, kenen kanssa niistä voi puhua. Että niin kuin kavereiden kanssa ja sitten ehkä mä, tai silleen, että olisi niin kuin hyvä jutella niiden turvallisten aikuisten kanssa. Soittaa vaikka poikien puhelimeen tai sitten tulla poikien taloon niin kuin juttelemaan. Niin se, että kun mä juttelen toisen ihmisen kanssa, niin sitten se, mä saan semmoisen, niin kuin, että kun se ei ole pelkästään, että mä täällä omassa päässä kelaan sitä, niin ja tulee semmoinen hetkinen, että ajatteleeks mä näin ja mitä se toinen sitten niin kuin antaa palautettaan noin, niin keskusteleminen niin kuin auttaa. Ja ettei jää sen asian kanssa yksin silleen, niin kuin pyörittele peukaloita ja odottaa, että tämä nyt menee ohi tai siis noin vaan. Että rohkeasti niin kuin avaa, nostaa kissan pöydälle ja avaa sen, niin kuin se ongelma. Joo. Aika lailla samat sanat. Vaan niin kuin uskaltaisi puhua aiheesta, että ehkä sieltä joku muukin löytyy, joka on saman asian kanssa painin. Minusta se, miksi se puhuminen on niin tärkeää, että siinä on, niin kun se auttaa jäsentämään vähän, että mistä siinä on kyse ja pilkkoa vähän niitä tunteita ehkä semmoisiin helpommin niin kuin käsiteltäviin kokonaisuuksiin, niin siinä on niin kuin musta se puhumisen voima, että sillä pystyy purkamaan ne jutut silleen, että no okei, tämä onkin ehkä hallinnan niin kuin piirissä tämä niin kuin kamala möykky, mikä mun rinnassa niin kuin ennen tuntui tätä keskustelua, että
Et niin kuin, siksi se puhuminen niin kuin aina auttaa. Ja musta niin kuin teidän hanke on siis uskomattoman hyvä, että se tuo näitä juttuja esiin ja se, että toivottavasti se niin kuin levii mahdollisimman laajalle tämä puhe ja tämä vaikuttavuus ja kaikki. Mutta kyllä mä jättäisin myös sen, että itsensä kannattaa kehua. Ja kaveria. Joka käänteessä. Siitä ei koskaan niin kuin liikaa. Että Suomessa pitäisi opettaa tämä niin kuin nöyristely ja niin kuin kehua rohkeasti itseä ja kavereita. Se kehuminen varmasti vaan tekee kaikille paremman mielen. Siitä ei varmasti mitään haittaa ainakaan. Ei varmaan. Ja sitten opettelee ottaa sen kehun niin kuin, tai sen positiivisen palautteen niin kuin vastaan. Että laskee vaikka mielessään 10 ennen kuin sanoo niin kuin yhtään mikä eikä alas sitten silleen, että no ei, kun tämä nyt on ihan... Niin. Kyllä. Jep. Mutta hei, jos tämä jakso herättää jotain kysymyksiä tai ajatuksia, niin esimerkiksi poikien puhelimelle voi sitten ottaa yhteyttä tai syömishäiriöliittoon, doping-linkkiin. Minne vaan apua on varmasti saatavilla, jos sitä vaan kaipailee. Muista, että me kaikki ollaan täydellisiä ja just omina itsenämme, ja kiitos tästä. Ensi kerralla jutellaan sitten kuulkaa seksistä. Sukelletaan sinne teemaan, ja muista tämän ja kaikki muut podcast-jaksot sä löydät PP:n YouTubesta ja Spotifysta. Ensi kerta, moro! Eivät tästä moro! Toivottavasti tykkäsit uudesta podcast-jaksosta. Heitä alle kommentteihin ajatuksia ja kysymyksiä. Palautetta meille, mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Palaillaan ensi jaksossa. Moro!